Saanko yhden kommentin vielä? Pertti Purtsi-Purhonen, joka oli mun vanhempien ystävä A-kerhon johtaja, sanoi, että maailma olisi paratiisi, jos ihminen olisi niin hyvä kuin luulee olevansa. Nämä kaikki luulee ollaan parempi kuin ollaan. Et ei kannata tuomita ketään, niin kuin, katsokaa peiliin. Ja mä puhun sen takia itsessäni, koska mä oon tuksu. Johanna, älä välitä! Tero Vaara ja Mamba-yhtyekin on aina olemassa. Mä puhun yleensä asiaa. Suuremmat osat. Kyllä. Mutta eikä lähetä seuraava Julkis! Aika sellainen on järjestää, kun peilin katson silmäni näen. Kertoo ihan itsestään, ja sä toivon